Ärade talman, för Finland som litet land har den europeiska gemenskapen alltid varit viktig. Finlands linje har alltid varit att påverka politiken i unionens kärna. Man ska sitta vid de bord där besluten fattas. Man ska vara aktiv, man ska skydda sina intressen och liksom denna vecka man ska samtidigt kunna se den stora bilden. Arvoisa puhemies, vahva Eurooppa on kaikkien suomalaisten intressi. Suomen linjana on aina ollut olla aktiivinen osa EU:ta ja turvata vakaa ja kestävä kehitys koko unionin alueella. Kaikki 27 EU-maata neuvottelivat yhdessä elpymispaketin, ja jokaisen maan tulee nyt hyväksyä tämä paketti. Se edellyttää vastuun kantamista, se edellyttää lyhyen tähtäimen poliittisten intressien sivuuttamista. Eurooppa odottaa vielä muutaman maan hyväksyntää, ja Suomi on päässyt kansainväliseen valokeilaan, koska täällä meillä tilanne on jonkun verran mutkistunut. Arvoisa valtiovarainministeri Vanhanen, mitä EU-elpymispaketin kaatuminen täällä tarkoittaisi ja koko tälle asialle? Entä mitä täynnä paketin kaataminen tarkoittaisi Suomelle, Nyrekkeli, Suomen asemalle EU:ssa ja EU:n asemalle maailman globaalissa kilpailussa?